Hyvää päivää ja terveisiä Savukoskelta Lapista. Edessä olisi tämmöinen alkukesäinen yöttömän yön vaellus Kemihaaran erämaahan. Kemihaaran erämaa on semmoinen pieni ja syrjäinen alue, mutta se rajautuu kyllä yhdeltä reunalta suoraan Urho Kekkosen kansallispuistoon, eli se on niin kuin yhteydessä paljon isompaan erämaa-alueeseen kyllä. Ja mä ajoin eilen koko päivän tänne pohjoiseen, sitten mä tulin yöksi tämmöiselle Pihtijoen autiotuvalle ja nyt tästä sitten varsinainen vaellusreissu voi alkaa. Käydään 2 autiotuvalla tämän lisäksi, tai se ainakin on tarkoitus tässä kohtaa, ja sitten huiputetaan joku korkea kohta tuolla matkan varrella, mutta muuten mitään isompia tavoitteita ei ole sitten kuin vaan ajan viettäminen täällä hienossa erämaa-luonnossa ja tässä valoisassa yöttömässä yössä täällä. Ja hyttysiä ei kauheasti vielä ole, niin voi olla, että päästään aika helpolla sen suhteen. Tervetuloa mukaan reissuun. No tämä on Pihtijoki, se alkaa tuolta tuntureiden alarinteiltä ja soilta ja se laskee länteen sitten tohon suuntaan Lokan Tekojärveen. Ja mulla on auto tuolla 2 kilometrin päässä metsätiellä. Mä tulin sinne joskus keskiyön aikoihin viime yönä ja kahlasin siitä kohtaa joesta yli ja kävelin sitten tänne autiotuvalle. Mulla olikin vierähtänyt jonkun verran aikaa siitä, kun mä olin viimeksi kahlannut tommosen vähän isomman virran yli ja se oli aika jännittävää itse asiassa, kun oli aivot ihan sumussa pitkän ajomatkan jälkeen ja yksinään tuolla keskiyöllä reppu selässä ja sillä oli vähän semmoinen niin kuin yksinäinen hetki siitä, että miten mä nyt selvitän tämän, mutta eihän siinä mitään. Mä kävin sitten rauhassa tutkimassa reitin joesta yli ilman varusteita ja kannoin varman päälle 2 erässä varusteet yli virrasta ja ei siinä mitään, mutta piti niin kuin malttaa sillä rauhoittua ja ajatella, että mä oon tehnyt tätä ennenkin, että mulla on nyt vaan ollut vähän väliä tässä, niin pikkusen jännittää. Todella mukava pieni kämppä ja viihtyisä paikka, mutta tänne tullessa mä katoin tuolta kauempaa, että voi ei, että tää on joku ihan rämämökki, että ulko-ovi puuttuu, että siellähän on ihan täys niin kuin sotku ja kaos sisällä, mutta tossa on siis toinen ovi ja tää on vaan niin kuin tämmönen eteistila tässä ja ei tässä varmaan ole koskaan ulko-ovea ollutkaan, mä luulen, että tää on ehkä vaan semmonen niin kuin lumen tuiskuttamiselta ja sateelta suojaava eteinen tässä. Sisältä tää on hyvin kompakti ja tässä on niin kuin laveritilaa, no ehkä 2 niin kuin mukavasti sit tietysti tarpeen vaatiessa ja niin kuin tämmöisessä niin kuin hätätilanteessa vaikka kuinka monelle, mutta on aika tämmöinen kompakti mökki, kyllä lämpeää varmasti talvella tosi hyvin. Mä nukuin aika pitkään eilisen rasituksia pois ja tein aamutoimet kaikessa rauhassa, join 2 kuppia kahvia ja tein puuroa ja näin. Ja kello tulee kohta 1, niin ihan kohta laitetaan reppu selkään ja lähdetään liikkeelle. Säätilanne ja sääennuste on tällä hetkellä hyvin epäselvä, että toisaalta ennuste kertoo, että ensi yönä tulisi vettä koko yön illasta aamuun, mutta toisaalta nyt tälle päivälle jo puolesta päivästä alkaen on annettu rankkasade ja ukkosvaroitus oikein, että kovia sateita ja
ukkosia puolesta päivästä alkaen, että kumpaa siinä uskoisi sitten, vai uskooko kumpaakaan. Mullahan ei ole mikään kiire tästä sinällään lähtee, mä voin odottaa huomiseenkin, mutta kyllä aika voi tulla vähän pitkäksi. Joo, kyllä se nyt varmaan työntää sitä rintamaa tuolta, on vähän tommoista siniharmaata pilveä tuolla ja en ole kuullut mitään jyrähdyksiä kuitenkaan vielä, niin kyllä mä lähden liikkeelle ja kävelen ainakin muutaman kilometrin. Mä voin leiriytyä sitten aikaisin, jos käy ihan mahdottomaksi. No, kaasu varmasti kiinni on. Mitään sotkua mä en nyt saanutkaan aikaan tällä kertaa. Mun ensimmäinen etappini tässä reissun alussa on Härkävaaran autiotupa. Se on itse asiassa Urho Kekkosen kansallispuiston puolella ja yksi Kekkosen puiston lukuisista tuvista, mutta se on melkeinpä syrjäisin autiotupa sillä alueella ja en ole koskaan käynyt ja haluan käydä siellä. Sinne on 13 kilometriä linnuntietä, maaston läpi sitten tietysti enemmän tulee matkaa, mutta sitä kohti lähdetään. En tiedä, mennäänkö tänään sinne saakka, mutta suunta on se. Suomi eli Suomaa. Tällä ensimmäisellä etapilla mä pystyn hyödyntämään poroaitoja tosi paljon suunnistamisessa, niin ei tarvi ihan sitten niin nokka kiinni kartassa mennä. Ja siis toki tässä alussa etenkin on nyt näitä poromiesten kulkuuria tässä, mönkijäuria. Suomaassa on myös hyvät puolensa. Kaikkialla on vettä ja täälläkin virtaa noita puroja ja jokia ristiin rastiin, että ei tule vedestä pulaa. Tosi sitkeätä tavaraa onneksi tommonen Lapin koivu. Mikäli nuo lämpötilaennusteet toteutuu, niin tänään on reissun lämpimin päivä 24 astetta ja huomisesta alkaen sitten semmoista 15 astetta, mikä on paljon parempi lämpötila niin kuin patikointiin. Ja kyllä mä yhden hellepäivän kestän. Etelässä on ollut niin lämmintä muutenkin nyt pitkän aikaa, että mä oon hämmästyttävän hyvin sopeutunut semmoiseen 25 asteen lämpötilaan. Se oli Suopattipuro ja sen ylityksen myötä tultiin nyt sitten virallisesti ja varsinaisesti Kemihaaran erämaan puolelle. Täällä on paljon tämmöisiä valtavia muurahaiskekoja. Hyvä meininki. Onneksi en jäänyt sinne tuvalle jumittamaan ja katsomaan, että miten toi säätila menee, koska edelleen aurinko paistaa ja nyt on nättejä valkoisia pilviä taivaalla. Musta nousee siis joskus se semmonen niin kuin liian varovainen
puoli esille tai mä alan niin kuin liikaa ajattelemaan eteenpäin ja sitten mä jään vähän niin kuin jumiin siihen, että mitä mä nyt teen. Ei siinä mitään, siis se sama ominaisuushan auttaa siinä, että mulle ei koskaan niin kuin satu oikein mitään näillä reissuilla. Et mulla on aika hyvin nämä hommat niin kuin hallussa, tunnen oman kuntoni ja sillä lailla. Mut joskus siitä tulee vähän semmonen huono ominaisuus sitten, että jää jumiin johonkin miettimään. Joo, mä oon seuraillut tossa semmoista mönkijäuraa kautta polkua ja nyt mä käännyn sieltä pois pohjoista kohti ja mä seuraan tämmöistä puroa tässä nyt jonkun matkaa. Se vie mua siihen suuntaan, mihin mä haluan mennä, niin mä tykkään aina hyödyntää tämmöiset maastonmuodot suunnannäyttäjänä, mikäli mahdollista, niin ei tarvi ihan niin neuroottisesti sitten kytätä sitä kompassia ja karttaa koko aikaa. Sitten vähän tunarointia. Lähdin tuosta vaan ylittämään suokaistaletta sen kummemmin miettimättä, mutta tämähän on niin kuin matalin kohta tässä ympäristössä, niin siinä oli niin paljon vettä, että ei riitä saappaanvarret tuolla, kun vähän pidemmälle menee. Tuolla, missä näkyy koivuja ja korkeampaa kasvillisuutta, niin siinä on varmasti kovempaa maata. Pääsin toiselle puolelle, mutta oli siinä aikamoinen tanssahtelu mättäältä toiselle. Toihan ei näytä siis miltään täältä katsottuna, mutta siellä on virta keskellä ja sen virran reunat on niin kuin mättäitä ja niiden mättäiden välissä on vettä välillä paljonkin. Ja siinä voi vaan sitten loikkia mättäältä toiselle ja toivoa parasta. Ja virran yli menin vähän riskillä, että siinä oli ehkä kaatumisen vaaraa kyllä, mutta pääsin. Se on tärkeintä. Mutta joo, tuolla tulee vielä vaikeampikin virran ylitys tuolla ennen sitä tupaa, että näitä kyllä riittää täällä. Oho, nyt tulikin iso väylä vastaan. Mä voin hyödyntää tätä jonkun matkaa. Mä oon lompsinut tätä uraa pitkin nyt tässä eteenpäin. Tämmöisen ison suoputtivaaran alarinteillä tässä. Ja lämmintä on, mutta tuuli onneksi auttaa ja sateesta ei ole vieläkään mitään havaintoa. Sinne on joku 7 kilsaa sinne tuvalle, mutta tossa olisi semmonen suoputtilampi, mikä olisi aika lähellä tätä mun reittiä tässä. Mä ajattelin, että mä haluaisin ehkä käydä siinä joko kunnon tauolla tai sitten jään jopa yöksi siihen ja menen vasta huomenna sinne Härkävaaraan. Sillähän ei ole mitään semmoista suurta väliä tässä. Se erkanee niin kuin 400 metriä suuntaansa tästä mun reitiltä sinne lammelle. Taukoa, eikä haittaa vaikka nukahtaisi ja heräisi vasta aamulla. Vähän huono on pääsy tuohon niin kuin vettä hakemaan, että se on ihan mutasta tuossa, kun kävelee siihen ihan veden reunalle, niin se irrottaa niin kuin mutaa siihen veteen siitä, kun se maa-aines niin kuin liikkuu siinä. Mä sain nyt pullollisen otettua aika hyvin siitä, mutta täytyy varmaan laittaa joku jatkovarsi tähän, niin saa paremmin otettua puhdasta vettä sitten seuraavaksi. Löytyi muutama karpalo. Ne on oikein tämmöisiä hyviä talven jälkeen.
Löytyi jonkun käyttämä tämmönen pannunvarsi tai tämmönen nuotio. Keppi tosta näkee kun on sahattu pää, että ei ole luonnon muodostama leikkauskohta. Tää tuntuu yllättävän vahvalta, vaikka tää on varmasti vanha, niin tästähän mä saan mun juomapulloon vähän lisäulottuvuutta. Ai. Eiköhän se ole tässä sitten lepoa huomiseen saakka, ellei nyt jotain ihan hullun puuskaa saa tuossa illemmalla. Edelleenkään ei näytä yhtään siltä, että tulisi mitään sadetta tai ukkosta.
Ihan vaan nuudelia ja tonnikalaa ja pari näkkäriä meetwurstin siivulla. Mulla on margariinia, mutta mä en uskalla avata sitä nyt kun on ollut niin kuuma päivä. Se on varmaan ihan lilluna siellä paketissa, niin mä luulen, että se on parempi pitää nyt vielä kiinni se paketti. Kyllä vaan yllättävän heikko olo tuli, vaikka mä kehuskelin aikaisemmin, että nyt mä oon sopeutunut tämmöiseen lämpötilaan, mutta korjataan se muotoon, että mä oon jokseenkin sopeutunut tämmöiseen lämpötilaan tänä kesänä. Ja mä join tuossa jo 2 litraa vettä ja kohta syön ja siinä tulee suolaa ja ravintoa, tämmöisiä perusasioita, niin kyllä se siitä. Ja pitkät yöunet. Toinen kokonainen vaelluspäivä alkaa ja sehän alkoi tommosella suojuonteen ylittämisellä heti kuinkas muuten ja mä olin kattonut kartan perusteella paljon kaukaisemman ylityspaikan, niin kuin varmemman paikan, mutta siinä oli niin paljon poronjälkiä siinä suojuonteessa, että mä ajattelin, että kyllä mäkin siitä varmaan pääsen. Ja no siellähän ei ollut virtaa keskellä lainkaan, niin kuin niissä yleensä on ja kartan perusteella tossakin piti olla mielestäni. Mutta eihän siellä ollut, niin siinä kun käveli yli vaan siitä, eikä upottanut pahasti. Mä menen nyt semmoista pitkää poroaitaa kohti, jota seurailemalla mä pääsen sitten taas hyvän matkaa Härkävaaran tupaa kohti. Mä lähden ihan tämmöstä etanavauhtia tänään liikkeelle. Mulla on vähän päässyt noi eräopaskurssin opit unohtumaan paikkapaikoin, kun siis siellähän vaellettiin siis ihan käsittämättömän hitaasti. Siellä mentiin niin hitaasti, että sitä oli vaikea sietää välillä, että miksi me mennään näin hitaasti, mutta siinä niin kuin siirretään niitä voimia sinne pidemmälle päivään. Siis sillä tyylillä niin kuin vähän huonompi kuntoisetkin jaksaa sitten kävellä koko päivän ja niin kuin näin. Ja siis muahan semmoinen hyödyttää niin kuin tosi paljon, ei mulla ole mikään niin kuin erityinen kunto sillä lailla, niin jos mä vaan maltan, niin munkin ilman muuta kannattaa niin kuin siirtää niitä voimia sinne pidemmälle päivään. Kylmiä tuulenpuuskia ja paksun harmaita pilviä. Kyllä ihme on, jos ei kohta tuu vettä. Mulla on tässä nyt yleissuuntana koillinen ja mulla on iso maamerkki siellä odottamassa, niin mä katselen semmoista niin kuin suurpiirteistä suuntaa kompassista, vaan mun ei tarvi mitenkään pikkutarkasti suunnistaa. Jahas, tulikin ensin tämmönen mönkiäura vastaan, mutta aita on varmaan lähellä siis. No ei näy aitaa, mutta vanhoja tolppia kyllä, että olisiko sitä siirretty sitten. Noi paliskuntien rajathan saattaa tietysti muuttua vuosien varrella ja aidat siirtyä. Joo, eipä oo aitaa, se on purettu pois. Tuossa näkyy jotain vanhoja tolppia maassa harmaantumassa ja semmoista, mutta mönkiäura on todennäköisesti mennyt aidan viertä. Niin enköhän mä sitäkin vois seurailla. Täytyy vaan katsella välillä suuntaa, ettei se käännykään sitten johonkin huonoon suuntaan mun kannalta. Suolle on jäänyt tolpat pystyyn.
Mulla olisi tässä nyt semmoinen valinta tehtävänä, että mulla olisi niin kuin lyhyempi ja todennäköisesti vaikeampi reitti ja sitten pidempi, mutta helpompi reitti valittavana. Ja niiden välillä on itse asiassa kilometritolkulla niin kuin pituusero, että tästä olisi nyt sinne Tuvalle niin kuin aika lailla suorinta tietä niin 4 kilometriä, mutta siinä välissä on vetelää suota ja sitten joka tapauksessa pitää ylittää semmoinen Peskihaaran virta ennen sinne autiotuvalle pääsyä, niin siinä tuvan kohdalla ja pitkällä matkalla molemmin puolin sitä tupaa se virta kulkee suolla, mikä tarkoittaa sitä, että se voi olla ihan kuinka syvä tahansa, siinä voi olla niin kuin 2 metriä vettä ja 2 metriä leveyttä, että siitä ei niin kuin millään konstilla kyllä hypätä yli tai näin. No ei se välttämättä tietysti ole niin iso, eihän sitä kartasta varmaksi tiedä. Mutta sitten mulla olisi kumminkin toinen vaihtoehto, että mä voisin kiertää sen koko suosysteemin, ei tarvitsisi mennä sinne vetelälle suolle lainkaan. Ja mä pääsisin sitten niin kuin sinne Peskihaaran sinne ylälatvoille lähemmäs, missä se kulkee kovemmalla maalla, niin se olisi todennäköisesti, tai niin kuin suurella todennäköisyydellä paljon helpompi ylittää siellä. Mutta joo, nyt pitäisi valita sitten, lähteekö vähän niin kuin riskillä katsomaan sitä suorempaa reittiä vai sitten varmemmalla tatsilla pidempi patikka. Helpompi ja pidempi. Vai onko mä nyt liian varovainen taas tässä? No, sitä en tiedä, mutta helpompi ja pidempi on mun valintani nyt tällä kertaa. Sinne jäi taakse poroaidan rippeet ja mönki ja ura. Nyt mä menen taas koskemattomassa maastossa kohti semmoista paikkaa, mistä pitäisi päästä Peskihaaralle kovaa maata pitkin ja toivottavasti myös siitä virrasta yli. Mä katsoin nyt mitä ihmeen maalimerkkiä täällä tulee vastaan, mutta nyt ollaan tosiaan Kemihaaran ja Urho Kekkosen puiston rajalla ja täällä on oikein tommoset maalimerkit täällä erämaassa. On ne joskus kyllä niin ajattelemattomia, eikö nyt mikään vähäisempi merkitseminen riittäisi kuin tommonen puiden maalaaminen täällä. Kai siihen on joku painava syy, mitä mä en ymmärrä, että miksi pitää tehdä tommoista jälkeä tänne koskemattomaan erämaahan. Joo, eihän nämä Suomen erämaat sillä lailla koskemattomia tietenkään ole, että kyllä ihmisen jälkiä on paljon ja saa ollakin toki. Kyllä ihminenkin kuuluu luontoon, mutta semmoiset niinku pysyvät tai ns-pysyvät jutut kyllä niinku harmittaa, tölkit ja lasipullot ja maalimerkit. Toi pieni virta laskee Peskihaaraan, niin mä taidan käydä nyt tästä kohtaa katsomassa. Mä seuraan sitä sinne Peskihaaralle ja toivon, että mä pääsen siitä kohtaa. Tommonen pieni jokihan se. Et ei mikään ihan pikkupuro. Kyllä tosta ylipäästään mä uskon. Joo, 3 senttiä vielä jäikin saappaan varressa varaa, että sehän meni helposti. Nyt on ainakin autiotuvalle pääsy turvattu. Tossahan on siis sorapohja, että kyllä mä luulen, että se on kahlattavissa siinä kämpään kohdalla tuolla niin kuin alajuoksulla päin
sitten vielä, mutta kun ei näitä tiedä etukäteen, niin se pitää vaan tulla sitten katsomaan, että miltä näyttää. Ja mä oon ihan tyytyväinen siihen arvioon, minkä mä tein tuolla aikaisemmin. Nyt mä ainakin pääsin ihan helposti tästä ja ei tää nyt liian pitkä kiertoreitti kuitenkaan ollut, mutta saattaa hyvin olla, että kun mä pääsen sinne kämpälle, niin mä totean, että mitä tästähän pääsee helposti yli ja näin, mutta siellä on sitten lisäksi se suoeste kyllä vielä, että se virta ei ollut niin kuin ainoa este sinne kämpälle mennessä. Nyt vähän näkkäriä ja vettä ja sitten sinne autiotuvalle. Mä en ole vieläkään avannut mun margariinipakettia, kun mä epäilin, että se on ihan öljynä ja sit mä oon vaikeuksissa sen kanssa, jos mä avaan sen, mutta mähän voisin reissun loppupuolella lyödä sen johonkin ruokaan kerralla tyyliin, jos tulee tässä energiavajetta. Täällä. Ja tämä on iso valoisa tupa. Tää on todella valtava. Oli siinä tallustelemista, mutta nyt vihdoin täällä ja todella tyytyväinen siitä. Ja mä kävelin vielä 2,5 kilsaa sieltä, missä mä ylitin Peskihaaran, että siinä oli suota vielä välissä, niin mä kiersin senkin kokonaan. Nyt on kierretty varman päälle kaikki esteet ainakin. Siis tää tupa on valtava. Tänne mahtuisi varmaan 25 ihmistä näille lavereille, jos ihan viereen laittaisi. Niin ja siis täällähän on sauna, en muista sanoinko jo, että viimeistään huomisaamuna sitten saunaan, jos ei tänään jaksa lämmittää enää. Täytyy nyt katsella, miten tää tästä kehittyy, kun kroppa vähän jäähtyy ja kuinka väsyneeksi sitä tulee, mutta ruokaa pitää saada ensisijaisesti, se on tärkein. Ja mä oon varmaan 2 yötä tässä, mä luulen. Täällä on varmaan mukava viettää sapattipäivää. Sieltähän tuli pari muutakin vaeltajaa heti mun perässä ja rupesivat jo lämmittämään saunaa. Joo, meitä on nyt 3 täällä autiotuvalla, että turkulaisparivaljakko tuli tuolta suolta ja Peskihaarasta yli isojen rinkkojen kanssa ja todistivat sen, että sieltä pääsee kyllä. Toki pitää mennä tietystä kohdasta suolla, mutta niinhän se on usein joka tapauksessa ja näin. Mutta mä voin sitten lähteä sitä kautta, että mun ei tarvitse toistaa sitä pitkää kiertoreittiä ainakaan tuolta, mitä kautta mä tulin. Mutta mä tein sen valinnan sen pohjalta, mitä mä silloin tiesin ja pidin oikeana ja ei siinä mitään. Että se oli ihan hyvä valinta. Tuossa rupesi satamaan nyt vihdoin, kun koko päivän on näyttänyt siltä, että alkaa sataa, niin nyt se sitten tapahtuu ja tiputtelee vettä.
Toi meni ensin saunaan, mäkin pääsen kohta sitten peseytymään tästä. Aika hyvä. Huomenta. 3. päivä alkaa. Yö meni oikein mukavasti tuossa tuvassa ja illalla riitti monenlaista juttua noiden toisten vaeltajien kanssa siinä. Tänään voisi tehdä ainakin kävelylenkin tuonne Härkävaaran päälle, kun siellä kuulemma on puhelinkuuluvuutta, niin voisi käydä lähettämässä muutamat tekstiviestit ja vastaanottamassa viestit siellä. Ja seuraavaksi lähin autiotupa tästä olisi Peskihaara. Sinne on 5 kilometriä vaan matkaa, niin jos innostuu, niin voisi käydä siellä kääntymässä, mutta täytyy sitä katsella sitten, kun on kävellyt ensin sinne vaaralle. Nämä onkin kokeneita kulkijoita, nämä kaverit, jotka tuli tähän tuvalle myöskin, että kuulin tuossa jo hyvää tietoutta, esimerkiksi yhden ylityspaikan ja sitten yhden sillan sijainnin ja muutenkin näistä alueista tässä. Ja että sinne seuraavalle tuvalle, sinne Peskihaaran suuntaan on kuivemmat suot tossa, että ei ole niin märkää. Ja tämmöistä hyvää tietoutta ja hyviä kokemuksia tässä kuului. Ja monestihan tämmöisillä reissuilla tietysti tavallaan toivoo sitä omaa rauhaa ja sillä lailla, mutta kyllä sitten usein myös tapaa niin kuin huikeita tyyppejä, keneltä voi oppia paljon asioita ja tosi mielenkiintoisia keskusteluita ja näin. Mulla on nyt päivävarusteet vaan mukana repussa. Mulla on kattila, 1 ruoka, kahvia, keitin, vähän naposteltavaa ja samoillaan ensin sinne Härkävaaran päälle katsomaan löytyykö puhelinkuuluvuutta ja sitten jos vielä intoa riittää, niin Peskihaaran kämpällä voisi käydä kääntymässä. Sinne tulee varmaankin joku 6 kilsaa ainakin suuntaansa, että se on 5 kilometriä linnuntietä, mutta siinä on suota välissä totta kai, kuinkas muuten. Pieni suon kierto ensin täältä pohjoisen kautta ja sitten suunta koilliseen kohti Härkävaaran huippua. Onpas kevyt askel, kun on vaan pari hassua tavaraa repussa, mutta ei pidä innostua liikaa. Täytyy kuitenkin muistaa, että jos mä käyn Peskihaarassa, niin tälle päivälle tulee kumminkin se 12 kilsaa sitten. Piekana. Olisiko pesä jossain lähistöllä, kun se valittaa tollain varottelee. Ihminen on aina häiriöksi muulle luonnolle. Mikään muu eliölaji ei halua olla meidän kanssa tekemisissä, paitsi hyönteiset.
Nyt mä oon Härkävaaran laella. Täällä pitäisi kuulemma olla puhelinkuuluvuutta. Joo, heti löytyikin. Noin, sinne meni viesti. Sain vähän kuulumisia lähetettyä ja vastaanotettua. Sitten voi jatkaa eteenpäin. Mä jatkan suoraan pohjoiseen ja Vaaran laen toiselle puolelle ja laskeudun sitten puron varteen ja se puro johdattaa mua sitten taas sen kämpän suuntaan. Hieno tunturimaisema avautuu. Toi on niinku Kaakkoon aika lailla tai Itä-Kaakkoon. Olisiko Naltiotunturi? En ole kyllä ihan varma, mutta suunta on ainakin karkeasti se. Mun suuntani on tonne ja olisi vähän suota taas välissä tossa. Se suo tuolla takana olikin kuivempaa kuin mitä mä oletin ja mä pääsin ylittämään sen aikaisemmasta kohdasta kuin mitä mä olin kartan perusteella ajatellut ja mä en mennytkään sinne purolle saakka sitten, vaan menen ihan tämmöstä Vaaran reunaa pitkin tässä nyt kohti Liittohaaraa, joka on sitten se virta siinä Peskihaaran kämpän vieressä. 1,3 kilometriä sinne Tuvalle. Täällä on muuten varmana salama lyönyt tuohon kuuseen. Siinä on tommonen valtava haava niin kuin kierteisesti tuossa puun rungossa ja täällä on noita säleitä isolla alueella tässä tuosta puusta. Eikä olla lähelläkään korkeimmassa kohdassa Vaaraa. Siitä on varmasti kuulunut ihan käsittämätön pamaus, kun se on osunut tuohon puuhun se salama ja ne säleet lentänyt siinä, tai ne semmoset niinku halon kokoiset kappaleet. Aikamoinen. Joo, tämä on Rajavartioston vanha tupa, mikä on sitten annettu niin kuin kansallispuiston ja retkeilijöiden käyttöön. Ja täällä olikin pari vaeltajaa koirien kanssa ja kengät märkänä, niin oli oikein kamiina päällä tuolla, että saa kenkiä kuivaksi. Mä tulin tähän vähän sivummalle keittelemään ruokaani ja kahvia, niin mulla on onneksi toi tikkukeitin mukana, niin mä saan hyvin sillä keitettyä tässä, että toi tupa oli sen verran lämmin, että en mä viittinyt mennä sinne keittelemään.
Hyvä. Nyt on kahvia ja kohta on myös pasta carbonaraa. Toi matka Härkävaaran tuvalta tänne oli yllättävän helppo ja niin kuin kaverukset siellä tuvalla sanoi, niin tosiaan suot oli kauttaaltaan kuivempia, että ei ollut mitään semmoista niin kuin keikkuvien mättäiden päällä taiteilua ja tanssahtelua, että ihan pääsi selkeästi etenemään. Tosin mä tein semmoisen koukkauksen nytkin, että mä en yrittänyt mitään suoraa linjaa missään nimessä, vaan kiertelin totta kai semmoista kautta, missä kartan mukaan näyttää niin kuin järkevimmältä ja näin. Se oli kyllä villin näköinen se salaman lyömä kuusi. Se oli jotenkin tosi, siinä pystyi niin kuin heti näkemään, että mitä tässä on ihan varmasti tapahtunut ja näin, että semmoisia niin kuin valtavia metrin halon kokoisia säleitä oli lentänyt niin kuin joka puolelle ympärille siitä. Mä jäin miettimään siitä, että miltä semmoinen näyttää ja kuulostaa, kun se tapahtuu, että aikamoista. Siellä kun olisi ollut väsynyt kulkija leirissä siellä ja salama olisi lyönyt viereiseen kuuseen, siinä olisi tullut hyvä tarina kerrottavaksi, ellei sitten olisi osunut semmoinen halko päähän sieltä. No sitten olisi pekonipastaa perinteisellä italialaisella reseptillä tehtynä, eli liikaa vettä ja ihan pehmeäksi lötköiksi haudutetut makaronit. Joku ruokakriitikko saattaisi hermostua tommosesta, mutta täällä Euroopan viimeisessä perämetsässä jänkän reunassa tämä on ainoa oikea tapa valmistaa pastaa. Nyt on palattu tänne Härkävaaran tuvalle ja paluumatka meni hienosti, sekin ei mitään yllätyksiä siinä, oli aurinkoista ja hienoa keliä. Ja mä tulin vähän suorempaa reittiä nyt takas, koska ne suot oli niin kuivan tuntuisia siellä, niin mä tulin vähän soisempaa reittiä takas kuin mitä mä menin ja ei ollut mitään ongelmaa siinä, että ihan hienosti pääsin etenemään siellä ja mä kerroin täällä näille kaveruksille siitä salaman lyömästä kuusesta ja kävi semmoinen hassu yhteensattuma, että ne oli nähnyt samanlaisen männyn ihan pari päivää sitten täällä ja niin kuin ensimmäistä kertaa myöskin ja ne oli ihmetellyt sitä puuta ja näin ja tämmöinen yhteensattuma. Meillä oli ihan samanlaiset kuvatkin vielä niistä puista ja näin. Täällä on tänäänkin sauna kuumana, pääsee taas saunaan ennen nukkumaan menoa. Kello lähenee puolta yötä. Todella kaunis silta on ollut ja todella kaunis tämä kesäyö, täällä pohjoisessa varsinkin. Tonne tuvalle tuli 3 vaeltajaa vielä lisää, eli meitä on nyt 6 henkilöä siinä ja vähän semmoista hälisevää välillä, kun kaikki säätää kamojensa kanssa, mutta niin se vaan menee, se kuuluu asiaan. Tämä on ollut hyvä päivä, vaikka on ollut niin kuin välipäivä tavallaan, niin tosi hyvä päivä ja tyytyväinen mieli siitä. Huomenna sitten mennään Ätimysvaaralle ja noustaan sinne. Mä oon kuullut, että sieltä olisi hieno maisema tonne Saariselän tuntureille päin. Mennään selvittämään sitä asiaa, pitääkö paikkansa. Mutta joo, tämä päivä alkaa olla paketissa. Huomenna jatketaan.
4. vaelluspäivä alkaa Peskihaaran ja tämmöisen suon ylityksellä. Sitten mennään Kemihaaralle, siis sille virralle. Kahlataan sen yli ja noustaan Ätimysvaaralle katsomaan maisemia. Yöpaikka on sitten jossain siellä Ätimysvaaran alarinteellä tai siellä toisella puolella kumminkin. Tulee vähän tiukempi päivä. Matkaa on Linnuntietä 12 kilometriä suunnilleen. Siihen sitten todelliset mutkittelut päälle ja vaaran laella käyminen siinä matkan varrella. Että töitä saa tehdä enemmän kuin aikaisempina päivinä, mutta reppukin on jo vähän kevyempi ja eilinen päivä oli tosi vahva, niin mä uskon, että tämäkin päivä menee ihan hyvin rauhallisesti liikkeelle. Tässä ylitetään ensi alkuun tämmönen pounikkomaa, tämmöistä alavaa maata ilmeisesti pitkällä matkalla ja sitten saavutaan Kemihaaran virralle, joka on Kemijoen latvahaaroja ja kahlataan siitä yli. Sitten pitäisi vaihtua taas Mäntymetsään, mutta katsotaan. Mun pääsuuntani on sattumalta suoraan aurinkoa kohti, niin on mukava tallustella, kun ei tarvitse kytätä suuntaa jatkuvasti. Onpa hieno iso mänty. Ikivanha. Ukkonen jyrähtelee edessäpäin. Se onkin huono homma sen vaaralle nousemisen kannalta, mutta katsotaan nyt, siihen on vielä aikaa. Kaikki poroportit on tähän saakka ollut auki, niin kuin tämäkin tässä. Että se tarkoittaa, että porot on vielä varmaan talvilaitumilla sitten. Ei niitä ole vielä laskettu tänne maastoon isosti. Ukkosen jyrähtelyt tihenee ja pitenee tuolla muun suunnassa ja tuommoista siniharmaata taivasta on laajalti tässä ympärillä. On kyllä sinistä, tavallistakin sinistä taivasta, mutta joo, kyllä toi ukkosrintama jonkunmoinen tossa on. Ja vähän huonolta alkaa näyttää sen vaaralle kiipeämisen kanssa, että ei se vaan oikein passaa nousta mihinkään mäille ukkosella. Katsotaan nyt vielä. Hyvä. Sitten vaan tavarat kyytiin ja yli.
Turkulaiset vinkkas hyvän ylityspaikan. Kiitos. Oikein polku tässä jokivarressa. Nyt voisi katsoa jonkun taukopaikan. Nyt on Pounikkomaasta ja Kemihaaran ylityksestä selvitty ja vähintäänkin 5 kilsaa tultu päivän matkaa ja kyllä huonolta näyttää sinne vaaralle meno. Ukkonen on jatkanut tasaisen epätasaisesti kumisteluaan tuolla ympäristössä ja joo, ei sinne kannata mennä sinne ylös varmaan. Alkaa satamaan. Laittaisiko oikein tarpin taukoa varten? Tonnikalan meetwurstileivät kuulostaisi tähän hetkeen just sopivalta. Sadekin hellittiin, jos se taisi olla vain joku lyhyt kuuro. Sitähän ei tiedä, se voi alkaa tai jatkuu ihan kohta taas. Ai että. Se rintama taisi itse asiassa mennä ohi. Nyt alkaa taas valoistumaan tässä ja näin. Olisiko kumminkin mahdollisuus? Huonosti sekoittuu kylmään veteen. Tauko on päättynyt ja nyt jo vähän aurinko paistaa. Mennään katsomaan Ätimyskurua. Se on 3 kilometrin päässä tästä ja se on Ätimysvaaran alarinteessä oleva semmonen erikoisen näköinen kuru kuulemma. Siellä tehdään sitten lopullinen päätös vaaralle nousemisesta. Paljon ihmisten jälkiä täällä. Lähdin nousemaan tuolta jokivarresta pikkuhiljaa ylöspäin. Tässä kierretään ensin semmonen vähäisempi nyppylä, sitten sen takana on Ätimyskuru ja siitä nousee sitten Ätimysvaara. Tässä on nyt jonkun verran tätä käveltävää vielä ylämäkeen. Siitä alkaa Ätimyskuru. Tuommoinen syvä, teräväreunainen kuru vaaran alarinteessä, mutta
Onpa karseen näköistä louhikkoa ja varmasti todella vaikea kulkunen. No tästä yläreunalta sai vähän näkymää tonne. Ei todellakaan kovin hyvää, mutta kumminkin. Mä en missään nimessä nyt lähde pohjaa myöten menemään, koska se ei ole mun suunnassa ja mun pitää vielä kiivetä tonne vaaralle, mikä on myöskin tommonen louhikko. Toi on todella jyrkkää tossa ja se on tommoista verrattain pientä irtokiveä kumminkin toi rinne. Mä tossa äsken olin vähän alempana, niin kyllä jännitti, että jos lähtee yksi kivi liikkeelle, niin mitä tapahtuu. Mut joo, siinä on Ätimysvaaran kylkeä sitten. Noin jyrkästä kohdasta ei kyllä todellakaan mennä, mutta tuolta se näyttää. Mä en oo siis ainakaan pariin tuntiin kuullut ukkosen jyrähtelyä, niin kyllä tonne ylös nyt mennään, vaikka se näyttää työnä kyllä aikamoiselta pusertamiselta, kun tuota rinnettä katsoo. No nyt alkaa olla näköalaa. Toi on pohjoiseen ja toi on käsittääkseni nyt sitten Venäjän puolella sijaitsevan Jalloaivi. Aurinko paistaa mukavasti just sinne vähäsen. No siellä on sitten vähän tutumpia mäkiä. Toi on Saariselkä ja noi on Saariselän tuntureita tossa. Tuolla onkin tullut kuljettua monilla reissuilla. Ja nyt vaan en oikein saa selvää nopeasti, että mikä on mikä, koska on taas niin erilainen näkökulma noihin tuntureihin. Pitäisi oikein paremminkin pysähtyä tähän miettimään, mutta mä menen vielä nyt tonne ylöspäin. Hienoa maisemaa kyllä avautuu täältä. Nyt vaan taitaa säätila kyllä vaihtua kohta. Tulee niin kylmää tuulta tuolta ja näyttää tosi tummalta taas toi horisontti, että pitää lähteä täältä alaspäin ja kohti sitä puroa, mihin mä ajattelin leiriytyä ensi yöksi. Ehdottomasti käymisen arvoinen paikka kyllä ja hulppeita näköaloja. Oli kyllä jonkun verran vaivan näköä tuossa louhikossa kulkiessa ja muuta, mutta kauhean korkeahan toi Ätimysvaara ei ole, että ei se sillä lailla ole vaativa toi huiputus niin kuin jonkun tunturin huiputtaminen olisi. Mulla on nyt 3,5 kilometrin matka tässä taitettavana sitten Akanojalle, mikä on semmonen puro, mistä mä saan sitten vettä. Täällä ei ole vettä kauhean yleisesti tässä näillä main, niin pitää vielä kävellä sitten sen verran, että pääsee hyvän niin kuin vesipisteen äärelle. Onhan tässä vesipakkoja lähempänäkin. Mä olin varmaan kattonut karttaa jotenkin huolimattomasti, mutta mä menen silti sinne Akanojalle, koska se edistää mun huomista asiaa, että mä menen tänään vähän pidemmälle, eikä tässä nyt ole mitään hätää kävellä vielä joku 1,5 kilsaa, niin mä menen sinne.
No joo, ei tää päivä nyt päättynyt ihan niin tyylikkäästi kuin mitä mä olin ajatellut, että se Akanojan paikka, mihin mä menin, niin se oli semmoista niinku suon reunoa ja semmoista pusikkoa ja semmoista. Mä en niinku hetkeksikään ajatellut, että mä olisin jäänyt sinne yöksi. Mä jatkoin sitten vaan eteenpäin, mutta se maasto jatkuu aika pitkään samanlaisena. Ja no nyt mä oon sitten niinku tyyliin ensimmäisessä Mäntykankaan reunassa, mitä vastaan tuli. Ja mulla on nyt vaan litra vettä mukana, minkä mä otin tuolta, että mulla ei ole niinku vesipistettä missään lähellä. Nyt pitää joka tapauksessa levätä tässä ja nukkua. Mä aloin olla niin väsynyt tossa jo, että mä kompuroin omiin jalkoihini, että ei hyvä homma lainkaan. Nyt pitää saada lepoa. Rupes vettäkin satamaan. Mulla on onneksi lämmintä ja kuivaa. Ja mä rupean nyt nukkumaan. Hyvää yötä. Huomenta. Kylläpäs mä nukuinkin sikeästi ja hyvin. Pari kertaa mä vähän havahduin siihen, että sato vettä siihen ääneen, mutta muuten oon kyllä nukkunut tosi hyvin. Oli varmaan aika väsynyt eilen. Nyt mä teen sillä lailla, että mä pakkaan kamat saman tien ja jatkan eteenpäin johonkin hyvälle vesipaikalle tekemään aamupalaa tai lounasta suoraan, ei sen väliä. Tuli jotenkin semmoinen vaikutelma, että olisi satanut enemmänkin yön aikana, mutta ei täällä kyllä näytä niin kuin yhtään sateiselta. Ainoa mikä on märkä on mun tarppini. Sitä ei vissiin missään selviytymisoppaassa kerrota, mutta viimeinen vesitilkka kannattaa käyttää hampaiden harjaamiseen. Ainakin jos on edellisiltana jäänyt hampaat harjaamatta. Matka jatkuu. Onko nyt sitten 5. vaelluspäivä ja noin 7,5 kilometrin päässä sijaitsee semmonen kuin Uittipiekan autiotupa. Niin mä tähtään sinne. Tulee vähän kevyempi päivä, ainakin matkan puolesta. Sopii hyvin, koska mun jaloissa tuntuu kyllä toi eilinen louhikkokiipeily jonkun verran. No sitten sitä aamukahvia ja muuta. Mä laitoin tarpinkin tohon tollain puolikkaana, kun sateli vettä, mutta sehän loppu heti tossa jo, että tommosia kuuroja ne taitaa lähinnä olla. Tai aina kun reppua avaa tollain enemmän, niin tykkään, että olisi vähän sateen suojaa. Tulet syttyy aina yhdellä tikulla, mutta se ei välttämättä ole se ensimmäinen.
Vihdoinkin aamu palaa ja etenkin aamukahvia. Sade roikkuu tässä ilmassa nyt niin kuin koko ajan sillä lailla, että tässä on tullut varmaan 50 semmoista pientä ripsausta siinä aikana, kun on ollut tässä. Ei niistä mitään kiusaa ole, mutta kyllä se vähän enteilee semmoista, että voi tulla kovempaakin sadetta. Tuolla selän takana vaaralla tuuli kuuluu humisevan aika lujaa. Huolto suoritettu. Jatkamme eteenpäin. 6 kilometriä Linnuntietä. Siihen sitten mutkittelut ja harha-askeleet päälle. No voi harmi, tässä lähellä olisi ollut huollettu tulipaikka polttopuineen. Ei tulisi mieleenkään tällainen kesäaikaan tehdä mitään roitotulia, kun muutenkin on lämmin koko ajan. Että en kyllä laittaisi mitään tervaskantoa palamaan suotta tämmöisellä ilmalla. Toi tikkukeitin on aika hyvä. Niitä kuivia mäntytikkuja on kaikkialla ja siitä tulee vähän sitä savunhajua, mitä täällä kumminkin kaipaa jollain tapaa, ja pieni lämpö tulee näpeille siinä puuhastellessa. Nyt saa kävellä mukavasti tämmöistä mäntykangasta pitkin tässä, tämmöistä niin kuin vaaran ihan alarinteitä pitkin. Tosi hyvä maasto kävellä. Vettä tulee enemmän ja vähemmän koko ajan. Matkaa jäljellä Tuvalle on 2,5 kilometriä. Mullapa onkin huijauskoodi käytössä. Turkulaiset antoi mulle vinkin, että mistä löytyy silta yli Sorvortan joesta, niin pääsen kuivin jaloin yli joesta. Hyvät tulet. Tölkin olisi voinut kyllä viedä mennessään. Kivikkoa ja lisää kivikkoa. Olisi kyllä kiva katsella muutakin kuin varpaitaan kävellessä, mutta eipä sitä kauheasti kannata antaa katseen harhailla, ettei väänny nilkka tai jotain. No tuolla siintää vähän korkeampi kivikasa. Uittipiekan tunturilaki. Savunhajua. Siellä on kämpällä varmaan porukkaa. Siellä tässä on varmaankin sauna ja tuolla pilkistää sitten tupa.
Tässä on niin kuin varaustupa ja autiotupa erikseen, niin tässä autiopuolella ei olekaan nyt ketään vissiin, kun on ovi haassa, mutta tuolta lukitulta puolelta nousee savua piipusta kyllä. Pieni pimeä tupa. Just hyvä. Kai mä varaan paikan itselleni nyt alustavasti. Mä vähän ajattelin, että mä nukkuisin kyllä ulkona, mutta mieli saattaa muuttua tässä päivän mittaan, niin mä taidan varata itselleni kyllä paikan, kun täällä ei nyt ole ketään muuta. Koskahan täällä tilaa niin kuin 3 mukavasti, 4 okosti ja sitten siitä ylöspäin on aika tiivistä. Olisi hyvä, jos olisi tuttuja ihmisiä. Nyt pitää saada kahvia ja kun kerran siellä näytti olevan sauna päällä, niin täytyy käydä tiedustelemassa, että koska se on lämmin ja lämmittäjä tietysti menee ensin, se nyt on ihan selvä, mutta tästä pääsee ehkä iltapäivä saunaan vielä. Aika kova juttu. Mä kävin näyttäytymässä tuossa varaustuvan puolella, niin siellähän oli ystävällinen pariskunta ja sain vähän pannukahvia niiltä ja puhuttiin näistä alueista tässä ja he tunsi hyvin näitä tienoita ja täällä on kuulemma niin kuin monenlaisia kämppiä, mitkä ei näy kartassa tällä alueella ja ihan mielenkiintoista juttua. Ruokalistalla olisi vetistä pekonipastaa ylikypsäksi keitettynä. Ja itse asiassa pari tonnikalanäkkäriä myös. Nyt on syöty hyvin ja lisää ihmisiä tuli. Sama 3 hengen seurue, mikä tuli sinne Härkävaaraan, oliko se nyt edellisiltana, niin tuli nyt tänne. Ja siinä on aika kompakti tila siinä autiotuvan puolella. Voi olla, että mä laitan riippumaton tuohon johonkin pihamaalle. Mutta tämä on nyt saunan pukuhuone ja nyt pääsee saunomaan.
No nyt on tullut peseydyttyä hyvin tällä reissulla. 3. kerta jo saunassa 5 päivän sisään. Toi on ihan huikea juttu toi niin kuin autiotupajärjestelmä ja vielä sitten toi autiosaunasysteemi Suomessa, että se on tietyllä tapaa semmoinen niin kuin itsestäänselvyys, mitä ei aina niin tule ajatelleeksi, että kuinka hieno juttu se on, mutta onhan se nyt ihan huikea juttu täällä jossain kirjaimellisesti keskellä mettää niin kuin saunoa tuommoisessa hyvässä, hienossa saunassa, niin todella huikea juttu vaelluksen keskellä. Pitää muistaa maksaa ne saunamaksut, toihan on nykyään niin kuin 10 kerta. Toi saunominen näissä Metsähallituksen saunoissa ja eihän se ole mitään, sehän jos mulla tulee nyt 30 tästä reissusta, niin jos mä menen Inarissa johonkin mökkikylään ja pyydän päästä saunaan, niin ne ottaa siitä varmaan 30 tunti helposti, että jos mä saan sillä rahalla 3 saunomiskertaa täällä niin kuin vaelluksen keskellä, niin se on ihan kohtuullista kyllä. Mä laitoin mun riippuvan majataloni tähän autiotuvan viereisiin puihin ja nukun ulkona ensi yön tässä. Pojat mahtuu sitten paremmin tonne tupaan kolmistaan ja mä muutenkin nukun nyt ihan mieluusti ulkona. On jotenkin semmonen fiilis, että mieluummin pihalla kuin sisällä. Päätin myös tuossa, että tehdään semmonen keskiyön retki tonne Uittipiekan tunturin päälle, mikä on tuossa vieressä. Sinne laille on 2 kilometriä linnuntietä. Tietysti se reitti on sitten pidempi, kun kiertää järkevää reittiä sinne, mutta ei mikään mahdoton iltalenkki. Ja mä en ole kävellyt tänään kovin paljon vielä, niin voi tehdä hyvin vielä tommosen sitten. Kello on nyt 10:30 ja mä oon lähdössä nousemaan tonne tunturiin. Mä oon tankannut hyvin, syönyt ja juonut, niin mä en ottanut nyt mitään mukaan painolastikseen edes vettä. Mä selviän kyllä 6 kilsan lenkistä juomatta ja syömättä. Noi tunturin kylit on tuommoista ihan julmettua kivipeltoa, mutta täällä menee tämmöisiä vihreitä kaistaleita välissä, missä kasvaa sammalta, niin mä koitan luikkia niitä pitkin. Kyllä täällä ihan polkukin menee, ainakin jonkunmoinen. Moni muukin on siis vältellyt tuota kivikkoa totta kai. Pelkkä oma kehonpaino ei tunnu nyt oikein miltään, kun on kantanut sitä reppua tuolla monta päivää. Toi olisi sitten huippu varmaankin. Onpa hienon näköistä ja keskiyön aurinko paistaa tuolta kirkkaasti. Viereinen kivikasa tuolla on Sorvortan tunturi. Aurinko taitaa olla just Saariselän tuntureiden päällä tuolla. Kesällähän keskiyö on, eikö se ole niin kuin 1? Kello tulee nyt 12:30 justiinsa. On ne valtavan näköisiä erämaita, kun täältä kattelee.
Ja kyllähän ne onkin tietysti. Ei pelkästään näytä siltä. Toi tommonen tuplaterävä kärkinen tunturi tuolla kaukana näyttää kyllä korvatunturilta, mutta voiko se olla noin kaukana? Sehän on semmonen ihme hammaslakinen tunturi, ei lainkaan niin lepposan näköinen kuin mitä nimi antaa ymmärtää. No siellä siintää nattastunturit, siitä nyt ei oikein voi erehtyä kyllä. Kyllä hienona avautuu Lapinmaa keskiyön auringossa, ei voi muuta sanoa. Oli vaivan arvoinen iltalenkki. Huomenta. Se on 6. vaelluspäivä, eikös? Mä olin 2 tossa riippumatolla ja menin nukkumaan, kun tulin alas tuolta mäeltä. Siinä oli tosi kirkasta ja tosi semmonen niin kuin kaunis kesäyö siinä. Niin hetken mä mietin, että laittaisiko vielä tulet tähän nuotiopaikalle ja istuskelis vielä, mutta sitten mä ajattelin, että en mä nukkumaan vaan, että muuten menee niin kuin unirytmi ihan sekaisin. Ja nukuin siitä sitten 8 tuntia. Ja näin. Oli kyllä tosi viileä yö, että silloin mä olin tietysti lämmin, kun mä tulin alas tuolta mäeltä. Mutta sitten mä havahduin jonkun ajan jälkeen, kun olin nukkunut tai ollut nukahtamassa siinä, niin onpa kylmä, että ei varmaan kyllä paljon yli 5 astetta voinut olla lämpötila. Tänään olisi sitten paluu Pihtijoelle, mistä kaikki alkoi, ja sinne on 12 kilometriä matkaa täältä suunnilleen. Mä olin ajatellut alun perin, että mä viettäisin täälläkin ehkä välipäivän samalla tavalla kuin Härkävaarassa, mutta nyt kun mä kävin tuolla Uittipiekan tunturin päällä jo, niin en mä viitti jäädä tähän varmaan niin kuin aikaa tappamaan ja sillä lailla oleskelemaan, vaikka tässä nyt toi saunakin on, mutta on tullut saunottua jo aika hyvin tällä reissulla, niin en mä varmaan yksinään sitä rupea lämmittämään, niin lähden sitten tallustelemaan sinne Pihtijoelle päin. Sitten matkalle kohti Pihtijoen autiotupaa. Toi oli kyllä todella hieno paikka toi Uittipiekan tupa. Toi äskeinen, että todella kauniissa paikassa niin kuin metsän suojassa siellä semmonen harmaa pieni mökki. Eikä se nyt niin pienikään ollut, mutta kumminkin. Ja se jotenkin se tuntui niin kuin tosi erämaiselta se tienoo siinä ja sitten se kivinen mäki Uittipiekka siinä vieressä. Toi jäi todella kyllä mieleen ja tietysti se sauna, ei pidä unohtaa sitä. Tonne tulee kyllä ihan varmasti palattua joskus.
Mä lähden tässä liikkeelle tämmöstä sorvortan selkää pitkin. Kierrän pienen suoalueen tosta ja sillä tavalla. Aika tutuksi tullut kuvio. Nyt on vähän semmonen tyhjä mieli. Eikä millään huonolla tavalla, vaan sillä lailla, että tietää, että reissun elämykset on koettu ja jäljellä on tämmönen niinku poistumismarssi, mutta siinä on hyvä harjoitella semmoista niinku läsnäoloa, että ei tää reissu ole vielä ohi. Mulla on yksi yö vielä edessä, mä aion yöpyä siinä Pihtijoen tuvassa ja ei mulla edelleenkään ole kiire mihinkään. Ajatus pizzasta tuntuu kieltämättä hyvältä, mutta sekin tuntuu ihan hyvältä ajatukselta, että mä menen sit huomenna pizzalle. Tuuli on kyllä lähes aina kulkijan ystävä. Nyt kun nousi vähän ylemmäs tänne vaaralle ja tuli viileä tuuli, niin mikä helpotus. Ja nyt vielä loiva mukava alamäki, kun tulin tommosesta vaarojen välisestä satulasta yli. Ja tuli sekä viilentävä tuuli että viilentävä alamäki. Eikä ole pahaa tää kivikko lainkaan. Ihan helppo kävellä. Todella kaunista mäntymetsää. Mä tykkään monenlaisesta luonnosta, mutta missään muualla ei tunnu samalla lailla kodikkaalta kuin mäntymetsässä. Hei pöllö! Pää pyörii niin kuin väkkärä. Myyriä pitäisi saada. Hei pöllö! Täällä. Löytyykö niitä myyriä? Mä tykkään pöllöistä. Sehän on siis lentävä kissa. Kato sen silmiä ja ilmeitä ja eleitä. Se on lentävä kissa. Mä en ymmärrä, miksei tiedemiehet ole niinku tajunnut sitä aikaisemmin. Tai siis koskaan. No nyt se lähti menee. Tai ainakin hiljeni. Olipa hauskaa, että satuin paikalle justiin kuulemaan ja näkemään tommosen. Ei kyllä se tuolla on nyt se. Toikin on tommoista ylimielistä kissamaista käytöstä, että se on ihan tuossa lähellä eikä piittaa niinku yhtään ihmisen läsnäolosta. Ihan kuin joku musta toteemipaalu keskellä mettää. Paljon sahattuja kantoja tällä alueella ja heikko polkukin meni tuossa vieressä. Onkohan tällä alueella ollut joku kämppä joskus? Jossain vaiheessa on myös palannut vähän isommin tässä, koska on muodostunut toi iso musta toteemipaalu ja sitten paljon muitakin mustia kantoja. Toki kaikki mäntymetsäthän on palannut jossain vaiheessa, jos se on saanut olla pitkään se metsä. Mutta tässä jotenkin näyttää, että olisi niin kuin enemmän palamisen jälkiä niin kuin tällä alueella tässä. Toi poroaita tuli vastaan paljon aikaisemmin kuin mitä se on mun kartassa ja
ei ollut mitään tietoa portista, niin se on aika tympeä tilanne lähteä tuosta kävelemään sitten niin kuin kahteen suuntaan ja toivoa parasta, että helpompi vaan sitten vähän ryömiä ja mennä aidan alta. Suopattipuro. Se ylitettiin alussa heti ensimmäisten asioiden joukossa. Pihtijoen tupa alkaa olla tosi lähellä. Tästä lähdettiin viikko sitten. Kemihaaran erämaan raja on ihan tuossa edessä tuossa purolla ja toi Pihtijoen kämppähän on pikkusen alueen ulkopuolella. Nyt viimeisenä iltana on aika avata margariinipaketti, jota mä oon kiikuttanut tuolla selkävääränä. Mä unohdinkin tän joku. Ne ensimmäiset päivät oli niin lämpimiä, että mä en uskaltanut avata tätä. Mä ajattelin, että jos se on ihan öljyä, niin sit mä en saa sitä tarpeeksi tiiviisti suljettua. Mut hei, nyt se on ainakin ihan tommoista kunnon kiinteätä tavaraa. Mä vuolin varta vasten oikein tämmösen voi veitseenkin. Tämähän on ihan niinku kiinteä, eihän tässä ole mitään ongelmaa. Maistetaan sitten ja selvitetään, että kannattiko kantaa margariini tänne. No siis, kyllä. Onpas se Pihtijoki jotenkin unenomaisen ja epätodellisen näköinen tänään sateiden jälkeen. Mutta mä menen nyt nukkumaan viimeistä kertaa tällä reissulla ja huomenna sitten on vaan lyhyt kävelymatka autolle. Tämä on ollut hyvä vaellus, hieno matka. Olen päässyt näkemään Kemihaaran liki koskematonta luontoa, polutonta erämaata ja päässyt nauttimaan hienoista autiotuvista saunoineen. Tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moro!